fantastista! Täällä odotteleekin upea porukka. Mä johdatan teidät tälle kasvun viikolle, mutta tää itse leiri, tää syntyy teistä. Mitenkäs me voitais kukin omalla toiminnallamme auttaa esimerkiksi tämän tavoitteen saavuttamisessa? Mä luulen, että tää on ton gurun metodi. Häipymällä hetkeksi se saa meidät tukeutumaan toisiimme. Mä en sitä homoa jää kaipaamaan. Siksi oot sitten mukava ihminen. No mitäs kivaa meillä on tänään ohjelmassa tällä meidän päihteettömällä ja seksittömällä leirillä? Leikit sä hevosta? Pikku pikäikkiä. Onneksi näitäkin voi herkkä ihminen niin kuin jotenkuten juoda. Hei, tehdään tästä poliittisesti tiedostava leiri. Justi. Kyllä tää teidän henkisen kasvun kurssikin näyttäisi olevan vähän kesken, kun yksi ei osaa enää puhuakaan ja muilla näyttäisi olevan aikamoinen uhma ikä. Hei huominen, mä oon pakannut kaiken, mitä täältä haluaa lukaan. Ei auta muu kuin yrittää kasvaa nyt vaan. Ja sanat, joita vielä ei tarvittukaan. Hei huominen, on jo matkalla sinne. Mulle riittää, että ette vonkaa multa seksi, ettekä tee numeroa siitä, kuka mä oon. Anteeksi, mut kuka sä sit oot?